lisään usein kuvia tekstin sekaan, mutta haluaisin jonkun näppäin komennon, ettei joka kerta tarvitsisi hiirellä etsiä oikeasta kohdasta tätä kuvaketta. Mutta oletuksena kuvien lisäämiselle ei ole näppäin oikotietä, mutta onneksi sen voi tehdä itse. Mene tiedostoon, mene asetuksiin, muokkaa valintanauhaa ja mukauta pikanäppäimiä. Mene välilehdelle lisää ja etsitään täältä lisää kuva. Ja tälle ei ole määritetty näppäinkomentoja, joten voin luoda tästä. Ja kokeilen vaikka Alt ja Koolla. Sitä ei ole missään määritetty, joten voin käyttää sitä. Käytän myös tekstiruutuja, joten etsin sen täältä. Eli piirrä tekstiruutu. Alt ja T toimii tässäkin, eli voin liittää ja suljen. Ja nyt kun haluan tekstilohkon, valitsen vain Alt ja T ja tämä ilmestyy nopeasti tähän. Voit siis mihin tahansa Wordin toimintoon liittää oman näppäinyhdistelmän.